Ja seuraavaksi luennoi teille tanssin fyysisistä, psyykkisistä ja sosiaalisista vaikutuksista ja nimenomaan positiivisista sellaisista Suomen Seuratanssiliiton puheenjohtaja Martti Surakka. Ole hyvä. Kiitos ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Ja jos tässä alkajaisiksi pikkusen mainospuhetta, eli kuka olen ja mistä tulen. Ja tosiaan syntynyt olen tuolla itäisessä Suomessa Liperissä semmoiset vajaat 50 vuotta sitten. Sitten maatalon pojaksi. Ja tämän tanssitouhun suhteen on sitten tämmöinen myöhäsherännäinen, eli omaa tanssihistoriaa lavatanssin parista on semmoinen reilu 10 vuotta. Eli satuin syntymään semmoiseen ikäpolveen, jotta niin tanssilavat silloin 80-90-luvun taitteessa, niin nehän lahos pystyyn ja diskoihin jonotettiin innossaan 30 asteen pakkasessa parhaimmillaan tuntikausia. Eihän kukaan silloin lavalle mennyt, se oli vanhuksia varten tai kadonnutta kansanperinnettä. Kotiseura mulla on Hyvinkäällä, eli Hyvinkää Hymyhuulet, missä myöskin olen hallituksen jäsenenä. Ja sieltä sitten jossain vaiheessa tuli sitten lähdettyä näihin Suselin kuvioihinkin mukaan. Ja siviilityönä niin sitten niin konsultoin kaiken näköisiä uusiutuvan energian jätehuollon ja sahalaitosten hankkeita pitkin poikin maapalloa. Ja jos siirrytään sitten tähän Suseliin. Susel eli Suomen Seuratanssiliitto on tanssin suurin lajiliitto Suomessa. Jäsenseuroja meillä on noin 55, no vuosittaista vaihtelua aina jonkun verran. Ja jäseniä näissä on reilut 15 000. Mutta lavatanssin puolellahan tämä ei ole koko totuus, vaan koska lavatanssija itsessään, toisin kuin kilpatanssija, niin mennäkseen lavalle, niin ei tarvitse kuulua seuraan. Niin todellinen lavatanssiharrastajien määrähän on moninkertainen verrattuna siihen, mitä on rekisteröityneitä jäseniä. Ja Susel yrittää liittona ja jäsenseurojensa kautta vaalia tätä meikäläistä ainutlaatuista lavatanssiperinnettä, että se säilyisi elävänä ja siirtyisi vielä tulevillekin sukupolville. Ja yleensähän tämmöinen elävän kulttuurin merkki on siitä, että kulttuuri muuttuu ajan mukana. Eli välillä kuulee, että haikaillaan sinne niiden menneiden lava-aikojen perään. Mutta silloinhan ei ollut muita vapaa-ajan harrasteita. Ja tanssilava oli kylän ainoa kohtauspaikka. Eli sinne sitten kokoonnuttiin tanssimaan, tapaamaan naapureita, joskus sitten nautiskelemaan miestä väkevämpää ja pusikkoon jopa tappelemaankin. Ja tosiasiahan on, että aika entinen ei koskaan enää palaa. Eli tänä päivänä on muita ajankäytön muotoja, mitkä kilpailee tämän lavatanssin kanssa. On kaiken maailman urheiluharrastusta, kuntosalia, hölökkäämistä. Ja tietysti tämä sosiaalinen media, netti, kotona touhuaminen. Eli ei sillä tavalla enää kokoonnuta yhteen keskelle kylää. Ja sitten tietysti väestö on keskittynyt isoihin asutuskeskuksiin. Ja oikeastaan niin tämän lavatanssikulttuurin pelastus. Tästä tietysti saa olla eri mieltä. Tämä on minun henkilökohtainen mielipiteeni. On ollut se, että aktiiviharrastajat on löytäneet lavat. Eli lavatanssista on tullut tämmöistä sosiaalista liikuntaa. Eli käydään kursseilla, mennään lavalle, tanssitaan. Ja tämä touhu toistetaan joka viikko, parhaimmillaan useita kertoja viikossa. Eli rohkenen kyllä väittää, että aktiivikävijät on ne, jotka tänä päivänä pitää tanssilavoja pystyssä. Ja mikä parasta, niin tämä lavatanssihan on kuitenkin tämmöistä kaikille sopivaa liikuntaa, eli ei sinne lavalle niin pääsykokeita ole, eli kuka tahansa, kuka pääsylipu ostaa, niin saa käyttää sen sitten haluamallaan tavalla. Ja sinänsä kuulee monesti myöskin sitä, että lavatanssin suosio olisi hiipumassa, mutta tilastollisesti niin tämä ei näytä pitävän paikkaansa, eli viimeisen 10 vuoden aikana
niin tanssipaikkojen määrä on ollut hienoisessa nousussa, samoin järjestettyjen tanssitilaisuuksien määrä. Ja toisena tämmöisenä mielenkiintoisena piirteenä, ja minkä olen ilolla pannut merkille, eli meillä on viimeisten muutaman vuoden aikaan tullut monta nuorta tanssibändiä. Eli tanssimusiikkia halutaan selkeästikin soittaa. Eli mä eilenkin illallakin olin tämmöistä nuorehkoa bändiä kuuntelemassa, nuoria jannuja armeijassa tutustuneet ja varsin hyvin soittelivat ja monipuolista musiikkia. Ja mielenkiintoista sinänsä, että niin kuin lavapuolella on kyllä näissä bändeissä on sitten aikamoinen miesylivoima. Ja sitten taas toisella puolen klassisen musiikin orkesterit ihmettelee, kun eivät saa miespuolisia soittajia. Ja tietysti sitten yksi tämmöinen haaste on ollut niin miesten aktivointi tähän tanssitouhuun. Eli niin kuin aikaisemmin sanoinkin tuossa, niin lavatanssi ja yleensä seuratanssihan sopii kaikille ja kaiken ikäisille. Ei tässä harrastuksessa ole ikärajoja. Kotiseurassakin taitaa nuori olla 15 vuotta ja vanhin käy 90. Ja viime vuonna Pavilla vietettiin yhden innokkaan tansseissa kävijä 95-vuotisjuhlia, jonka seurauksena silloin soittavan bändin rumpali, olikohan Finlandres, totesi, että nyt tekee sellaisen kuulutuksen, jota ei ole tehnyt koskaan aikaisemmin, että kakkua olisi vielä 1,5 metriä. Ja tosiaan niin tämä tanssi, niin tämähän sopii vallan mainiosti myös meille miehille. Ja tästä seuraavasta ideasta niin kiitokset kuuluu yhdelle hyvälle tanssikaverille, joka jossain vaiheessa murehti, kun tosimies ei tanssi, jotta millä tämän saisi murrettua. Ja vähän aikaa tuossa ideamylly itsellä pyöri päässä ja ajattelin sitten, että tämähän pitäisi vääntää sellaiseen muotoon, että tosimies tanssii. Ja näinhän se oli vanhaan aikaan. Jokainen ukko osasi jollain tavalla mennä. Mutta sitten tuli tämä 80-90-luvun edistys ja tuli tämmöinen lainausmerkeissä menetetty sukupolvi, johon minäkin niin osaltaan kuulun. Ja sinänsähän tässä tanssissa, niin palataan siihen sitten tuolla myöhemmässä osaa luentoa, niin on tietysti kyse viejän seuraajan kahden ihmisen välisestä vuorovaikutuksesta ja tällaisista sanattomista viesteistä, mitkä siirtyy kehon kosketuksen välityksellä. Eli vertailevia lajeja itse kukin harrastaa, voidaan sanoa esimerkiksi ratsastus, josta sanotaan, että siellä niin ratsastajan ja hevosen välillä kulkee noin 100 sanatonta viestiä sekunnissa pelkästään eri kosketuspintojen väliltä. Ja siitä ratsastaja tietää, miten hevosta hallitaan. Ja periaatteessa taas sama koskee tietysti tanssiakin. Mutta tietysti ei ole tarkoitus verrata sitä seuraajaa hevoseen, vaikka no, välillä saattaa siltä tuntuakin. Mutta, ja miehille taas sitten läheinen laji, jotta aika monihan meistä on ajanut peltorallia, jäärataa, rallia. Eli siinähän kanssa ollaan niin sanotusti yhtä auton kanssa, eli tunnetaan sitä penkistä, ratista, minkälainen tienpinta on alla, mitä tapahtuu, milloin mennään pitorajalle. Ja sen kertoo meille tämä perstuntuma täällä, että nyt alkaa rengas irrota, nyt on höllättävä tai pistettävä lisää kaasua, että saadaan se rengas oikeasti irti, että auto tulee sitä mutkasta niin kuin on ajateltu. Ja jälleen kerran vastaava pätee myöskin tanssiin. Eli siinä on toinen pari edessä, hyvä vauhti päällä, daami pitää saada pysähtymään, mitä teen. Eli herkkyyttä tarvitaan. Ja sitten tietysti toinen tästä tanssista, että onko tämä liikuntaa vai kulttuuria vai ei kumpaakaan. Meidän valtiovallan mielestä ilmeisesti ei kumpaakaan. Koska seuratanssiliittohan on liittona ainoa, joka toimii käytännössä talkoopohjalta. Ja tuossa vuositoista sitten oli tuolla tanssiaiheisissa keskusteluryhmissä pikkusen keskustelua siitä, että paljonko tanssi-illan aikana oikeasti kuluu niitä kaloreita. Ja lukemat vaihteli, kun porukalla oli sykevöitä mukanaan tuommoisesta 1500-2500 kilokaloriin per ilta.
Ja jos joku vielä väittää, ettei tollasella kalorinpoltolla kyseessä ole liikunta, niin mikä sitten? Ja toinen itselläkin joskus askelmittari oli matkassa ja sitten insinöörinä laskeskelin näitä liikemääriä sun muita, eli tuommoisen 5-tuntisen tanssi-illan aikana, jos tanssii kaikki pelit, niin siinä tekee semmoisen 30 000–35 000 liikettä, askeleita, joustoja, kädenliikkeitä sun muita. Eli jos se pistetään tuonne lenkkipolulle, niin tanssi-illan aikana innokas tanssi ja vetää tuommoisen 2/3 maratonista. Eli vastaisi semmoista 30-35 kilometrin juoksulenkkiä. Eli sanotaanpa sitten aktiivilenkkeilijöille, että tehkääs perässä. Ja tanssin tämmöinen erittäin hyvä piirre on, että se on pitkäkestoista liikuntaa. Ja sen kuormittavuutta on todella helppo säätää, jopa kesken kappaleen. Eli vaihtaa rytmiä vähän kevyempää, jos alkaa siltä tuntua, ettei jaksa tai rupea janottamaan. Ja mitä sitten tanssi edelleen kehittää, kun siinä liikutaan omien jalkojen päällä musiikin tahtiin, niin kyllähän tässä tasapainoaisti, kehon hallinta ja oman kehon tuntemus kehittyy huomattavasti. Ja paljonhan tätä on näitä fyysisiä vaikutuksia tutkittu lähinnä ikääntyvien näkövinkkelistä, mutta kyllä se ihan yhtä lailla pätee niin nuoriin ja lapsiin. Eli tavallaan se pohja sille hyvälle tasapainolle, hyvälle liikkuvuudelle ja lihaskunnolle luodaan jo siellä lapsuudessa. Ja tanssi on loppujen lopuksi erittäin hyvä tämmöinen fyysisen peruskunnon ja yleensä tämmöisen kehon, luuston, liikkuvuuden säilyttämiseen tähtäävä laji. Ja aivotoimintaan, niin tästähän voisi tietysti tehdä vaikka minkä näköistä tutkimusta. Eli tanssissahan on hyvin pitkälti niin kyse jatkuvasta ongelmanratkaisusta, mutta palaan siihen vielä myöhemmin. Eli tämmöinen vireys säilyy huomattavasti pidempään kuin se, että jos mitään ei tekisi. Ja tosiaan näihin aivoihin, niin aivothan vaatii tekemistä siihen, että ne pysyy kunnossa ja virkeinä. Eli olkoon se tekeminen, pelataan sakkia, luetaan kirjoja ja vaikka sitten tanssii. Eli seuratanssihan kehittää tämmöistä ongelmanratkaisukykyä, koska ideahan tässä touhussa on, että tanssia pystytään harrastamaan kenen hyvänsä kanssa. Eli tämmöinen innokas tanssiharrastaja, niin käytännössä joka pelille vaihtuu uusi daami. Eli edessä on joka ikiselle kappaleparille uusi sarja ongelmia. Miten mä saan tämän liikkeelle? Miten tämä vastaa mun vientiin? Ja sitten vielä mitähän musiikkia se bändi oikeastaan meinaa soittaa, että kyllähän ne jotakin sanoo, mutta en mä sitä enää muista. Ja siitä lähdetään sitten pikkuhiljaa liikkeelle, tunnustellaan siinä liikkeelle lähdössä hetki, että miten tämä seuraaja lähtee mukaan, ja siitä sitten lähdetään etenemään. Ja kaksi täysin tuntematonta ihmistä, niin lopputulemana voi olla hyvinkin ikimuistoinen kokemus. Tai sitten joskus palautetaan daamiriviin ja sanotaan kiitos, ja se oli siinä. Ja tosiaan niin tämmöisten kehollisten viestien tulkinta, niin tämä väitän kyllä, että tässä tanssiessa se kyllä kehittyy. Ja mitä tuossa itselläkin on vuosien myötä kertynyt tällaisia tanssituttuja, kenen kanssa on sitten vuosikaudet tanssittu, niin kyllä siinä kieltämättä niin toisen ilot ja surut, niin ne kyllä välittyy siihen tanssiin, vaikka niistä ei sen kummemmin puheliskaan. Eli saattaa kysyä, että mistäs nyt kiikastaa. Ja kyllähän se tanssi tietysti, niin tämähän on tällaista kohtuullisen hyvää huumetta, eli koukkuhan tähän hommaan jää. Joskus sanonutkin, että virustaudistahan tässä on kyse. Eli kun sen viruksen kerran saa, niin se ei kun laajenee ja parannuskeinoa ei tiettävästi ole. Ja siinä suhteessa, niin no, voi sitä pahempiakin tartuntoja saada.
Ja tosiaan noista tutkimustuloksista, jos hyppää niihin vielä, niin tietysti rajallisia nämä otannat on, koska tanssi ei ole suuressa määrin vielä kiinnostanut mitenkään, tai sitä ei ole tämmöisiä laajamittaisia tutkimuksia tehty. Mutta ylipäätään, jos niin kuin liikunnan hyvinvointivaikutuksista puhuu, niin aktiivisesti liikkuva ihminen, niin heillähän luusto, tämmöinen liikkuvuus säilyy huomattavasti pidempään. Tietysti sitten oikeanlainen ravinto, mistä tuossa aikaisemmassa luennossa jonkun verran kuultiin, niin se edes auttaa. Niin kyllä tanssi ja loppujen lopuksi niin vanheneekin huomattavasti hitaammin kuin mitä tämmöinen ihminen, joka ei liikkuisi tai tanssisi. Ja sitten jos tuohon sosiaaliseen puoleen pikkusen puuttuu, eli seuratanssi ihan itsessään on hyvinkin sosiaalista liikuntaa. Että porukat on kuitenkin niin samanhenkistä sakkia, kokoontuu keskelle mettää jollekin paikalle, jossa tätä yhteistä harrastusta voi harrastaa kerran viikossa tai viikosta toiseen. Niin kyllä siinä tietysti tämmöinen ystäväpiiri ja tuttavapiiri laajenee. Ja esimerkiksi omalla kohdalla niin tanssiseuratoiminta on tietysti laajentanut näitä sosiaalisia piirejä. Ja toisaalta puolen myös se, että ihmiset, joihin siinä tutustuu, niin on aivan erilaisia kuin mitä, keitä tapaa työympyröissä. Eli tämäkin on tietysti tämmöisen tanssin hyvin positiivinen vaikutus. Ja jonkun verran tuossa on sitten Suselin puitteissa jaettu tämmöistä huomionosoitusta Tanssiva koulu. Eli tanssia on viety kouluihin muutaman innokkaan liikunnanopettajan voimin. Ja sinänsä niin toivoisin, että tämä Tanssiva kouluajattelu leviäisi pikkusen laajemmallekin osana tätä Kivaa kouluohjelmaa. Eli tällaisissa kouluissa, joissa niitä tanssia on opetettu joko liikuntatunneilla tai sitten esimerkiksi välituntijameina tai tällaisilla välituntikursseina, niin siellä on havaittu ihan selkeää laskua siinä, että kiusaamistapaukset on vähentyneet huomattavasti ja sitten myös lasten sosiaaliset taidot ja tämmöiset ryhmässä toimimisen taidot kehittyy ihan eri tavalla kuin jos siellä välitunneilla sitten niin tapeltaisiin ihan tälleen vapaasti. Ja onhan se toisaalta niinkin, että kun aloitetaan tämmöinen tanssi jo tuolta koulusta, niin tämmöinen toisen ja erityisesti vastakkaisen sukupuolen kohtaaminen, niin tähän tulee tällainen luonnollinen tapa lähestyä. Eli enää ei välttämättä olekaan se perinteinen, että pojat on pölvästejä ja tytöt tyhmiä, niin kuin koululaisten suusta joskus kuulee. Ja tietysti tällaiset taidot, kun nämä koulussa opitaan, niin nämä seuraa sitten mukana myös tänne nuoruuteen ja mielellään myös läpi elämän. Ja otoshan tietysti tässä kouluasiassa on kohtuullisen pieni, mutta kuitenkin mun mielestä nämä tulokset on olleet rohkaisevia, mitä on nähty. Ja toinen tietysti, mitä tällä tanssilla tällainen, kun ihminen saadaan imastua tällaisen sosiaalisen harrastuksen piiriin, ja tällä en tarkoita yksin tanssia, vaan montaa muutakin hyvää harrastusta, eli en tahdo omia tätä asiaa pelkästään seuratanssille, vaikka välillä mieli tekisi, niin kyllähän tämä toimii myöskin tällaisena syrjäytymisen ehkäisijänä, kun se tanssiporukka ja tanssi oikein vie, niin on mielenkiintoista lähteä sinne porukan mukaan hyppimään, tapaamaan ihmisiä ja sitten se perjantai-pullo ehkä siellä kotona kuitenkin jää pois, se vaihtuu tanssilippuun. Ja sinänsähän tämä seuratanssi joskus kuulee tai lavatanssissa väitettävä, että kun se touhu on niin kallista. No, pääsylipun vastapainoksi. Pääsylippu maksaa vähän paikasta riippuen 15-20 euroa. Niin siinä saa 4 tunnin konsertin livenä esitettyä, hyvin esitettyä musiikkia. Siellä sitten lavalla liikutaan sen musiikin tahtiin, otetaan ehkä juoma tai pari, ne maksaa ehkä 10.
polttoaineet siihen, että ajellaan tanssilavalle ja takaisin. Siihen menee ehkä se vitonen tai kymppi. Niin illan kustannukset on ehkä semmoisen 3-40 euroa. Tietysti monta kertaa viikossa toistettuna kyllähän sitä rahaa saa siihenkin menemään. Mutta jos otetaan sitten vertailukohta, esimerkiksi tuolla helsinkiläisessä baarissa, oluttuoppi maksaa sen 7 euroa. Rinkki on 10. Ja kun lähdetään käymään kavereiden kanssa kaljalla, niin siinä menee se 2-3 tuoppia ja hyvällä tuurilla vielä taksilla mennen tulleen, eli kotoa kapakkaa ja kapakasta kotiin. Niin ei siihen toi 40 riitä, noin niin kuin vertailukohtana, jos tähän harrastuksen tämmöistä kustannuspuoltakin pitää tämmöistä sosiaalista hyvinvointia edistävänä tekijänä. Ja mikä tämän päivän lavatanssia leimaa, niin tanssilavathan on tänä päivänä lähes päihteettömiä paikkoja. Eli kyllä monilla tanssilavoilla on A-oikeudet baarissa, on karaokeet ja muut, mutta hyvin harvoin siellä näkee tämmöisiä liikaa nauttineita. Ja harvassa baarissapa saa baaritiskille mennä sillä, että se on lähes tyhjä ja rauhassa tilata ja nautiskella sen olusen. Eli siinäkin suhteessa niin lavatanssi on kyllä lauantai-illan viettotapana. Erinomainen tapa. Eli kuunnellaan hyvää musiikkia, tavataan ihmisiä ja nimenomaan se, että liikutaan runsaasti, tehdään tämmöinen oikein kunnon urheilusuoritus. Niin tämä jos mikä, niin mun mielestä on tämmöistä sosiaalista hyvinvointia. Luo myös psyykkistä hyvinvointia, eli mieli aktivoituu, ne lavalle on mukava tulla ja niitä tanssikavereitakin on mukava kenties tavata jopa niiden tanssien ulkopuolella. Ja sitten kun on tämmöinen kunnollinen, pitkäkestoinen liikuntasuoritus tehty, niin totta kaihan tällaisen pohjalta keho kiittää, kilot karisee ja nimenomaan, että lihaksisto, luusto, nivelistö, niin nämä säilyy hyvässä kunnossa. Ja sama on vähän tavoite itselläkin, kun tässä keski-ikä lähestyy, että toivottavasti itsekin on vähintään samanlaisessa kunnossa kuin ne tämän päivän 75-vuotiset tervaskannot, mitkä juoksee 4-5 kertaa päivässä tuolla tanssilavoilla. Ja siitä huolimatta meno on kuin nuorella orilla. Eli tällaisella esityksellä tahdoin vähän tuoda tätä suselia ja seuratanssia ja sen hyviä vaikutuksia esille. Ja nimenomaan muistuttaisin siitä, varsinkin siellä mahdollisesti ruutujen äärellä istuskelevia poikamiehiä, että kääntäkää se jurotus ihan oikeasti siihen suuntaan, että tosi mies tanssii ihan todella. Että kiitoksia ajastanne ja tanssillista iltaa.